keltapaitainen vierailija tänään yrittämään. Mbongo, maalintekijä edellisessä ottelussa Helsingissä HJK:ta vastaan, pistää pallon peliin ja näin pyörähtää. Tämä kamppailu käytiin. Kamppailu on Tampereen Ilvekselle Veikkausliigassa tällä kaudella 9. Ja laidalla ahdistaa Jäntti voimakkaasti, saa riistettyä pallon Virta. Palmelmyke hänen kimpussaan, jahdasta on. Ja näin pallo on Tomas. Sieltä löytyy omia pelaajia. Alamyllymäki pistää kodin raittista, näin tullaan. Jälleen viitikkoa vastaan, kova kamppailu ja jalkaa pelataan jo vapaaksi ja siitä lähtee veto. Ja Rakowski onnistuu tuon pallon nappaamaan. Rakowski pallon takana. 25 minuuttia täyttymässä. Ensimmäinen puoliaika puolessa välissä, kun Rakowskin pitkä avaus. Asenolta kohden pallo menee, Tatu Viettunen pääsee väliin. Sen jälkeen Mömmö tiputtaa pallon omilleen, saa pallon takaisin itselleen, siirtää laitaan Jair. Ja sitten haetaan Mömmö ja Rakowski estää maalintekoaikeet, tulee oikea-aikaisesti vastaan Virta. Kuningas pääsee katkoon tällä kertaa Almeen. Sen jälkeen pallo laitaan Mäntynen. Almeen ja ahdastaa, kuningas ahdistelee. Tomas ja sitten pallon siira. Hänen syöttönsä on huono ja näin lahtelais vasta hyökkäys. Mbongo, kuningas, mitä tekee Kunkku, kuningas? Ja sitten on ahdasta Mikko Kuningas ja sieltäkö se tulee? Ja siinä se on! Lahti johtaa 1-0. Mikko Kuninkaan kylmän viileä ratkaisu tilanteessa, jossa mies on ensin murtautua lävitse ohi Ilves-puolustuksen. Ilves-puolustus on eri mieltä ja kuningas maltaa mielensä. Ja Ilves-puolustus juoksee kohden omia ja siihen jää. Mbongo, Tomas ja pallo pomppii sinne ja sinä sen on haltuun siirrä voimakkaasti ja ahdistaa. Sen jälkeen kuitenkin pallo, niin Mbongo vaihtaa puolta. Sieltä löytyy Kari Arkivuo. Ja Arkivuo kohden päätyä. Takana tulisi oma pää. Katsokaa Arkivuota vie. Sitä Mäntysen sitten keskitys. Ja siinä se on. Pallo menee kuitenkin Jäntille. Jäntti. Ja kääntää maalin eteen. Ja kuningas siellä kurkottaa tuohon palloon. Ei aivan onnistu. Riikonen kestää. Ja lahtelaisvyöritys jatkuu. Enin full. Ja sieltä löytyy laidalta Jäntti. Jäntti palauttaa pallon viitikon kautta, vaihdetaan puolta Kubroon ja lahtelaismylly saa lisää kierroksia. Hukkaa pallon sivurella leveäksi ja nopeasti antaa Lahti heiton. Mbongo boksissa, Tomas taistelee häntä vastaan ja sieltä tulee Mbongo väkisin, päätyy kääntää ja sitten pallo elää maaliviivalla ja hurjasti tulee tuohon tilanteeseen lahtelaispelaajista Arkivuo. Ja sitten puoletaan peli poikki. Arkivuo nimittäin tulee kuin tulta ja tappuraa tuohon tilanteeseen. Irtopallo maalivivalla. Katsokaa tätä. Mbongo kierteinen ja Riikonen ei saa palloa haltuunsa. Ja sitten tulee Kari Arkivuo, hyppää tuohon tilanteeseen ja hyppää siinä verini ylitse. Mutta varoitettu pelaaja 36 minuutin jälkeen Kari Arkivuo. Arkivuo, lahtelaisten keltaisen kortin katsoja ja Tomas nyt sitten Tampereen Ilveksen vieraille rivestä katselee keltaista korttia. Varoitukset tasana, Lahti johtaa 1-0. Jäntti matala keskitys boksin sisään, niin Mbongo pyrkii tiputtamaan pallon taaksepäin, ei siinä onnistu. Siitä lähtee Ilveksen vastahyökkäys, Järvinen. Sieltä löytyy Alamyllymäki saumaan ja sieltä sivuralta tullut Tomas palloon. Ja kääntää pallon itselleen ja vetääkö jo vapaaksi jalkaa, vetää ja yllättävän pomppulaukauksen saa aikaiseksi ja siinä oli kyllä Rakowskilla jo vaikeuksia. Mies kenties odotti aivan toisenlaista kutia ja sieltä tuleekin tämmöinen pomppuropeli hirviö. Eipä siinä juuri mitään ollut. Alamyllymäki. Nyt hänelläkin ahdastaa pallo laitaan. Ja sieltä lähtee sitten tällä kertaa uudelleen syöttö Alamyllymäki. Hänen kimppuunsa tullaan, Alamyllymäki menettää pallon kuninkaalle, kuningas kääntää salman nopeasti pelin Ilveksen päätyä kohden, Mbongo, sen jälkeen Asenouno ja laitaan, Jäntti, joko puhuu, pyssy, siitä lähtee, Jäntin kuti ja se menee sisään, 2-0! Teemu Jäntti, kauden avausosuma, kuhnurit johtavat, 2-0! Mikko Kuningas saa kuin varkain pallon sivurajalla.
ja käynnistää siitä hyökkäyksen. On ollut rakentamassa molempia lahtelaisosumia. Ja Kuhnuri yleisö nautiskelee paitsi auringonpaisteesta. Helsingin jalkapalloklubin HJK, joka johtaa ottelua Tim Väyrysen kauden neljännellä osumalla 0-1. Tilanteessa keltapaitainen vierasjoukkue. Kubron. Ja hänen pitkä pallonsa suoraan Jairin päähän. Ja siellä ei ole kuin keltapaikoita. Tuossa tilanteessa Ilves kääntää nopeasti peliä ja sitten tullaan. Ja nyt puolestaan taklaillaan vähän Ilves pelaajaa ja näin tullaan. Ja vetopaikkaan noustaan kutia. Haetaan Rakowski. Ja kakkospalloon mies pääsee ennen raittista, joka tulee sinne Timi Lahden päälle. Taisi olla numerolla 8 tämä mies tässä Järvinen, joka oli sinne pallon kanssa murtautumassa lahtelaisen maalia kohden. Alamyllymäki väliin tulee hienosti jänkti. Arkivuo. Vierestä löytyy Eninfullo, joka pistää pallon vasempaan laitaan. Se jää kuitenkin Miettusen päähän. Jälleen jäntti hyvään katkoon. Emeli Virta ohittaa ensimmäisen miehen Asenoun. Ja Asenoun nousee boksiin veto! Oi, oi! Kun oli komea kutia kulmalle mennään. Siihen saa Riikonen näppäjä väliin. Hienosti Emeli Virta löytää sieltä Jasin Asenoun, jonka upea laukaus. Tässä näin, katsokaapa Tomasin edestä. Siitä lähtee pikkaisen, saa näppäjä väliin ja selkeen heiluu ylähirsi. Eli siellä on Teemu Jäntti, joka kulmaa antamassa. Arkivuo lähes keskiympyrässä varmistaa takatolppaa kohden. Enifullille pallo tulee ja vielä jatkuu! Ja irtopallo pomppii mieheltä toiselle. Tilanteen selvittää Järvinen. Mutta syöttö suoraan lahtelaisella kaana. Jälleen tullaan. Ja keskitys boksin sisään. Kuningas! Ja ei saa palloa sisään, mutta siellä on lipputus pystyssä. Tilanne on paitsio. Ja nopeuttaa tuossa myös tietenkin vetrillä jaloilla. Tähän otteluun oli avauksessa tuossa edellisessä ottelussa. Asenoun! Nyt Imbongo hoksaa, että Asenoun selän takana. Jäsin Asenoulle tämän illan toinen osuma lahtelaisten kolmas maali. Imbongo ei puolestaan tällä kertaa hötkyille, vaan jatkaa pallon, antaa sen mennä Jasin Asenoulle, joka kiittää samastaan paikasta. On siellä joukkuekavereiden onniteltavana. Matias Riikonen, jälleen tällainen lapsusharha siihen Arkivuo. Ja jälleen kuningas Imbongo, pikkusiirto Asenoon. Mikko Kuningas jokaisessa lahtelaismaalissa mukana. Ja tulee kierteinen ulospäin ja pystyjuoksua tehdään maalin tuntumaan. Ja hyvä pusku ja aivan erinomainen Rakowskin torjunta. Tilanne jatkuu. Ala Myllymäki ja irtopallo. Kuka sen siivoaa? Jos joku siivoaa, viitikko siivoaa. Emeli Virta karkaa. Ja viereltä menee, siellä menee kuningas ja lahtalaisten vastahyökkäys. Imbongo painaa laitaan ja saako pallon? Nyt väliin pääsee kuitenkin tuohon tilanteeseen Almeen. Ja puolestaan Ilves selvittää tuon tilanteen, mutta Rakowski, katsokaapa tätä, tolpan juureen tuo pusku. Rakowski tiikerin lailla taistelee Alamyllymäkiä, vielä haetaan siellä. Memmo on jo jalka ylhäällä, jos pallo tulee ulottuville. Tässä näin. Jäntti. Viitikko. Rakowski. Näin on nostettu myös Tomas sinne kärkeen Ilveksen toimesta. Ilves variaatiot ovat moninaiset, mukautumiskykyinen joukkue, joka pystyy tekemään muutoksia pelin sisällä. Tälleen tulee Järvinen ja nyt haetaan hyvin sieltä kärjestä. Ja joko tulee Ilves maali ja siitä tulee Tomas tuikkaa. Ja Rakowski siellä nurmen pinnassa 80 minuuttia pelattu. Kun kärkeen nostettu pelaaja numero 3 Diogo Domas tuikkaa siitä pallon lahtelaismaaliin. Tästä se lähtee.
Huono syöttö, Riisto, tilanteen vaihto. Ei tainnut kyllä mennä, nimittäin Tatu Miettunen kyllä edelleen on siellä kentällä. Eli jossain kohdassa olin kuulivina, että Miettunen ottaa vaihtoa jotain muuta miestä tilalle, mutta väärin meni se kuulutus. Järvinen, Ilves nostaa nyt hyökkäystään. Lahti vetäytyykö kuoreensa. Alamyllymäki pääsee kääntämään etuala kulmaa kohden. Rakowski pääsee tuohon palloon. 88 minuuttia kohta täyttymässä. Ja todella, todella tuikeaa taistelua siellä lahtalaisten maaliaukolla, kun kierteinen pallo sinne tulee! Ja siitä tulee toinen maali. Ja siellä maataan nyt sitten Rakowskin päällä. Ja katsotaanpa, mitä tästä nyt sitten seuraa. Nevalainen on tiukkana tilanteessa. Alamyllymäki painaa tuohon ja Rakowski katselee ihmeissään. 3-2. Vaarallinen kulma. Ja Alamyllymäki painaa lahtelaismaalle Rakowskin kanssa tuossa tilanteessa. Tästä se lähtee kierteinen ja siihen pääsee numero 3 jälleen puskemaan. Eli numerolla 3 on siellä jälleen kaveri. Jalasta pallo vain sivurajasta leveäksi. Tendeng nopea heitto siitä vierelle. Ja sieltä tulee numero 8 Järvinen pallon kanssa ylöspäin. Tendeng. Ja häntä vastassa ollaan. Mies otetaan tarkasti. Pieni siirto tyhjään paikkaan. Jäntti taistelee, mutta sieltä tulee Ilves. Ja vaarallinen tilanne on tulla. Hampo pääsee palloon. Vähän liian pitkä itselle. Tilanne jatkuu. Ase, sieltä on Cekiri. Sen jälkeen Hampo. Hampo, Cekiri. Ja katsokaa, että Antti Cekiri painaa vasten maalia kohden. Tekeekö siitä maalin? Ei pysty sivaltamaan ratkaisevaa maalia reppuun. Cekiri. Ja lahtelaisen vaihtopenkki on jo muurahaiset housuissa siellä nousemassa juhlimaan. Nappaako Lahti ensimmäisen kotivoiton? Nousisi Ilveksen kanssa sarjassa tasoihin 12 pisteeseen. Pallo pomppii vielä Hambolle. Hambo murtautuu. Ja sitten tulee lahtelaisten vapaa potku. Nevalainen näyttää vielä sitä lahtelaiselle vaparia. Ja lisäaikaa pelattu jo 20 sekuntia ylimääräistä. Nevalainen nostaa vielä keltaisen kortin siitä. Näin. Ja saman tien Nevalaisen pilli sitten päättää tämän ottelun. FC Lahti voittaa. Ilveksen rajukiri tekee tästä todellisen trillerin.